No niin, tervetuloa hyvät katsojat tähän sarjaan, kun tehdään vanhoista videoista uusia videoita. Tervetuloa hyvät katsojat tähän uuteen sarjaan, joka just on aloitettu. Eli tässä sarjassa tehdään näistä vanhoista videoista parempia videoita, eli uusia videoita. Ja te olitte lähettänyt meille niinku tonne siihen viime videoon tuli yksi kommentti, eli ehdotus, videoehdotus, ja se ehdotus oli 20 vielä skaba. Elikkä tässä jaksossa niin veetään 20 vielä skabaa uudestaan paremmaksi ja lähdetään katsomaan ensin se video, minkälainen se on. Joo, mä olin 14, mä taitin 15 vielä vasta, joo, niin olikin joo. Joo, tässä on vähän copyright-musiikkia, tai siksi yksityisellä mä oho, tähän onkin tiedotori vahingossa, oho, tuosta. Tää on piilotettu, eli tätä ette voi nähdä ilman, että mä laitan linkin johonkin. Eli, niin, tämmönen video. Salibandy on kyllä hyvä laji, mutta niin. Tässä olisi ihan ok video. Tässä voisi parantaa... Tämä selityksen voisi ottaa helvettiin tästä oikeesti. Hembutti. Sori, mä kiroilin, ei ole tarkoitus. En mä tuolla enää pelaa paljon kyse ennen. Wiiu! Sitten tää kauhe paskuu. Kauheet copyright strikeit tulee mulle tästä näin. Siis mä piilotinkin tämän. Ja... No tämä on ihan ok, mikä mun käytä. Oi helvetti, miten mä oon verkanut nämä. Isolla. Tässä on isolla aikaisemmin pienellä, voi vittu. No niin, elikkä joo, tämä niinku on nyt se video, mitä me aletaan editoimaan, puskemaan paremmaksi. No joo, sitten seuraava on 25 lajit skapa feat cp br. Mä en laita nyt sitä 0 pro cp 0 pro perkele tuolta. Ensiksihän meidän pitää käydä hakemaan musiikki täältä, ja mä kirjoitan niinku ncs niinku musiikkina tämän näin täältä. Eli jos kukaan, jotkut ei tiedä, miten voi saada niinku ilmaisia noita biisejä, että miten voi YouTubesta saada, niin kirjoittakaa NCS tänne näin. Täältä löytyy ihan huippukappaleita. Mä ihan tykkään näistä itekin, mutta siis niinku näitä saa käyttää, nää ihan ilmaisia tämmösiä näin. Niin. Sitten alaku. Perkele, kun on isolla. Ensiksihän me voitais tehdä sille taas, että mistä me saatiin se niinku se... Tuosta. Oliko se tuo? Oli. Oli joo. Tuosta. Pistetään kunnon... OP. Uus. Noin. Pikkasen vedetään huono. Ei jumalauta. Miks mä tein tämän video aikas? Miks me tehtiin tämmönen video oikeesti? Ei jumala. F niinku Fortnite.
Wuhuu! Ei. Oltais vaan pysytty siellä kotona. Ei oltais tehty mitään video. Tämmösiä sitten, tämmösiä tehty joskus. Persekka. Persikka! Persikka. Kyllä. Tuo vähän liikaa on, niin sitten vähän vielä pannaan sitä. Siis kropaataan. Mikä tuossa? Se... Oi helvetti! Vittu kun katsoo niitä vanhoja tekijöitä, ei hele. Se on se MR-mat! Se on Sämmär Matskulisti ja Zero Pro, täällä terve! Ja nyt meillä on täällä teille uusia skapoja. Perse! Mitä mä tein? Perse! Taas tein jotain. Matskulistia. Nyt me tehdään 25 omatekoinen ottelu, jota ei ole tehty YouTube-historiassa ollenkaan. Ei kukaan ei ole tehnyt sitä. Ei, kun jatketaan eteenpäin. Siinä on sitten tuolla ja... Maalivuorossa on Zero Pro. Joo, pitää vähän kelata. Pitää vähän nopeutta. Kyllä mä tää en maa. Pikkasen. No niin. Hyppeni edelleen. No. Niin jos se maa, että huh. Tuonpa nyt se musiikki tänne. Se oli se Tropic. Tuolla Tropic Law. Tuohon ja tottakai kun se on niin defaultilla, että kenku puolella pitää vähän sitä muokata. Sitten peilit alkuun ja loppuun. Tämän kokoinen sarja tulla. Skulisti ja Zero Pro. Täältä terve! Nyt me tehdään 25 omatekoinen ottelu, jota ei ole tehty YouTube-historiassa ollenkaan. Ei kukaan ei ole tehnyt sitä videota koskaan. Tämän teeman nimi on... Saipänty! Tuohon tarvii veidit. Viedet. Tämän teeman nimi on... Saipänty! Tää vääntöä hirveet MM-kisat menossa. Jee. Yeah.
vuoro mennä tolppien väliin. It's in the air, like a blazing flare. Just stay, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Sitten odotan se toinen teksti kehyys siihen, koska en kaikkia mainostuksia, jotka tilaa. Muista tilata kanava.
No niin, tervetuloa hyvät katsojat tähän sarjaan, kun tehdään vanhoista videoista uusia videoita. Tervetuloa hyvät katsojat tähän uuteen sarjaan, joka just on aloitettu. Eli tässä sarjassa tehdään näistä vanhoista videoista parempia videoita, eli uusia videoita. Ja te olitte lähettänyt meille niinku tonne siihen viime videoon tuli yksi kommentti, eli ehdotus, videoehdotus. Ja se ehdotus oli 20 vielä skaba. Elikkä tässä jaksossa niin veetään 20 vielä skabaa uudestaan paremmaksi. Ja lähdetään katsomaan ensin se video, minkälainen se on. Mä olin 14, mä täytin 15 vielä vasta. Joo, niin olikin joo. Mutta joo, tässä on vähän copyright-musiikkia, tosiksi yksityisellä mä oho, tähän onkin tiedotori vahingossa, oho, tuosta. Tää on piilotettu, eli tätä ette voi nähdä ilman, että mä laitan linkin johonkin. Eli, niin, tämmönen video. Tehdään 25 omatilinen ottelu, jota ei ole tehty YouTubeen ei helvetty. Ei kukaan ei ole tehnyt sitä videota koskaan. Amatööri tubettaja, ei saa kei. Tämä teema nimi on Saipäntö! Oma 25. Salipäntö on kyllä hyvä laji, mutta niin. Tässä olisi ihan ok video. Tässä voisi parantaa. Sitten ne taistelee. Tämä selityksen voisi ottaa helvettiin tästä oikeesti. Hemputti. Sori Mäkiroille, ei ole tarkoitus. En mä tuolla enää pelaa paljon, kyllä se enää. Wiiu! Sitten tää kauhean paskuu. Kauheet copyright strikeit tulee mulle tästä näin. Siis mä piilotinkin tämä. Ja no tämä on ihan ok, mikä mun käytä. Oi helvetti, miten mä oon verkanut nämä. Isolla. Tässä on isolla aikaisemmin pienellä, voi vittu. No niin, elikkä joo, tämä niinku on nyt se video, mitä me aletaan editoimaan, puskemaan paremmaksi. No joo, sitten seuraava on 25 lajit Skapa Feat CP. Mä en laita nyt sitä 0 Pro CP Zero Pro. Perkele. Tuolta. Ensiksihän meidän pitää käydä hakee musiikki täältä. Ja mä kirjoitan niinku NCS niinku musiikkina tämän näin täältä. Eli jos jotkut ei tiedä, miten voi saada niinku ilmaisia noita biisejä, että miten voi YouTubesta saada, niin kirjoittakaa NCS tänne näin. Täältä löytyy ihan huippukappaleita. Mä ihan tykkään näistä itekin, mutta siis niinku näitä saa käyttää, nää ihan ilmaisia tämmösenä. Niin. Sitten alaku. Perkeleko isolla. Ensiksihän me voitais tehdä sille taas, että mistä me saatiin se niinku se tuosta. Oliko se tuo? Oli. Oli joo. Tuosta. Pistetään kunnon OP. Uus. Noin. Pikkasen vedetään huono. Ei jumalauta. Miksi mä tein tämän video aikaisin? Miksi me tehtiin tämmönen video oikeesti? Ei jumala. F niinku Fortnite.
Woohoo. Ei. Oltais vaan pysytty siellä kotona. Ei oltais tehty mitään video. Tämmösiä tehty joskus. Persikka. Kyllä. Vähän liikaa on, sitten vähän vielä pannaan sitä. Siis kropaataan. Mikä tuossa? Oi helvetti! Vittu kun katsoo niitä vanhoja tekijöitä, ei hele. Se on se MR-mat! Se on MR-matskulisti ja Zero Pro, täällä terve! Ja nyt meillä on täällä teille uusia skapoja. Perse! Mitä mä tein? Perse! Taas tein jotain. Matskulistia. Nyt me tehdään 25 omatekoinen ottelu, jota ei ole tehty YouTube-historiassa ollenkaan. Ei kukaan ei ole tehnyt sitä. Joo. Ei, kun jatketaan eteenpäin. Siinä on sitten huomaja. Maalivuorossa on Zero Pro. Joo, pitää vähän kelata. Pitää vähän nopeutta. No, niin jos se maa, että huhhuh. Tuonpa nyt se musiikki tänne. Se oli se Tropic. Tuo Tropic Low. Tuohon ja tottakai kun se on niin defaultilla, että kenku puolella pitää vähän sitä muokata. Peilit alkuun ja loppuun. Tämän kokoinen sarja tulla. Skulisti ja Zero Pro. Täältä terve. Nyt me tehdään 25 omatekoinen ottelu, jota ei ole tehty YouTube-historiassa ollenkaan. Ei kukaan ei ole tehnyt sitä videota koskaan. Tämän teeman nimi on Saipäntö! Tuohon tarvii veilit. Pienet. Tämän teeman nimi on